Eli mulla on tämmöinen otsikko, kun miten haittojen haltuunotto jatkuu. Ja tässä ihan lyhkäisesti kuvaisin sitä tapaa työskennellä, miten me ollaan täällä tähän asti toimittu ja varmasti tullaan toimimaan jatkossakin. Tässä on joitakin sellaisia teemoja, joihin me ryhdytään tästä eteenpäin. Meillä on tosiaan nyt nelivuotiskausi käynnistymässä, 2019 loppuun mennään nyt tällä sopimuksella ja ollaan hyvin avoimia esityksille ja ehdotuksille. Eli täällä on jo tullut aika paljon asioita mieleen tämän päivän aikana ja eilisen aikana, mutta laittakaa ihmeessä viestiä tulemaan. Meidän logiikka on siis se, että ensin vahvistetaan tietopohjaa, sitten ryhdytään vahvistamaan osaamista, sitten kehitetään palvelujärjestelmää, sinne menetelmiä ja nyt pikkuhiljaa ruvetaan menemään myös sinne ehkäisevän työn suuntaan. Eli ollaan lähdetty liikkeelle siitä, mitkä on ikään kuin intensiivisimmät tarpeet ja niiden hyväksi tehtyä työtä ja niiden parissa tehtyä työtä on täällä tänään kuvattu. Se kehys, missä työskennellään, sekin on käynyt selväksi. Sieltä löytyy rahapelipolitiikka, ehkäisevä päihdetyö ja palvelujärjestelmä, eritoten päihde- ja mielenterveyspalvelut. Tuo kuva löytyy siitä vihkosesta rahapelihaitat haltuun. Tietopohjan vahvistamispuolella meille tulevia tutkimusteemoja on esimerkiksi rahapelihaitat rahapelipolitiikan kokonaisuudessa. Sitten tullaan luomaan katsausohjauspolitiikkaan, katsotaan tätä rahapeliyhtiöiden yhdistymistä ja analysoidaan sitä, tutkitaan suomalaisten rahapelikulutusta. Se on paljon kysymyksiä herättänyt teema tähän asti, sitä mennään katsoa vähän tarkemmin. Ja sitten katsotaan ehkäisevää päihdetyötä koskevan lain implementointia ja toimeenpanoa tämän rahapeliasian tiimoilta ihan erikseen. Myös kustannukset. Tässä on puhuttu haitoista ja hyödystä, niin meillä on koko ajan agendalla se, että pitäisi ruveta katsoa tarkemmin näitä rahapeli ikään kuin toiminnan tai haittojen kustannuksia versus hyötyjä ja niihin on kanssa nyt suunnitteilla tutkimusta. Palvelujärjestelmän kehittämisestä ja hoitomenetelmätutkimuksesta ihan vähän, eli Minnan puheenvuorossa tuli hyvin esiin tämä rahapeliongelmaisten hoidon huomioiminen sote-valmistelussa. Se on suuri haaste ja yksi jatkuvasti agendalla oleva asia myös on perus- ja erityispalvelujen työnjaon selkiyttäminen ja yhteistyön vahvistaminen. Et siinä pyritään olemaan kehittämishankkeella myötävaikuttamassa. Tänään on mainittu peliklinikka, on mainittu aluepilotit. Näitä on turha tehdä, jos ei oteta opiksi niistä ja saada niitä kokemuksia, ymmärrystä, tietoa käyttöön, mitä siellä on tuotettu. Tutkimuspuolella suunnitellaan uutta kliinistä hoitotutkimusta. Täällä on mainittu tarve varhaiselle puuttumiselle. Mini-interventiota ryhdytään kehittämään ja samoin läheistyön interventioita. Ehkäisevän työn puolella. Kuten jo tuossa Minnan esityksessä ja muutonkin tietysti tiedätte, niin se ja itse asiassa tuossa Minnan kommenttipuheenvuorossakin tuli esiin, että rahapelihaittojen ehkäisy on osa ehkäisevää päihdetyötä ja näin ollen tullaan antamaan kaikki tuki ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelmanne. Sinne on selkeästi kirjoitettu rahapelihaittojen ehkäisyä koskevia osuuksia. Jos ette ole vielä tuttuja sen kanssa, niin käykää ihmeessä tutustumassa. Rahapelien haitallisuuden arviointityöhön Antti viittasi aamulla. Ollaan sitten, kun STM saa tämmöisen työryhmän perustettua, niin ollaan siinä aktiivisesti mukana. Ja lisäksi tulee meidän muu asiantuntijatyö rahapelipolitiikan osalta. Tuula-Leena puhui ja kertoi jo tästä osaamisen kehittämisestä. En sano siitä sen enempää kuin, että se on katsottu toimivaksi työmuodoksi, se tulee jatkumaan, sitä kehitetään edelleen. Verkkokurssien lisäksi tosiaan on tullut nyt tätä lähiopetuksena annettavaa syventävää menetelmäkoulutusta. Toivottavasti ehditte käydä tuolla Pelihaitat-sivustolla. Sinne tulee kaikki meidän julkaisema aineisto ja myös nämä tutkimusjulkaisut. Ja sitä kannattaa käydä katsastamassa. Kaikki verkkojulkaisut on saatavissa, nämä meidän tukiaineistot, niin myös ruotsin kielellä.
Tuossa nyt mainitaan vuosikirja 2012. Mä toivon, että saadaan sekä Pohan SM:n että meidän STM:n yhteistyönä aikaan tänä vuonna vielä käyntiin. Seuraava pohalaiset tuolla nyökyttelee. Onko tämä sitoumus? Niin, niin saataisiin nyt uusi rahapelaamisen vuosikirja vielä ennen kuin tämä regiimi tästä vaihtuu. Tällä on ihan hassu nimi vuosikirja, koska se ei missään tapauksessa ilmesty vuosittain, mutta sitäkin voi sitten miettiä, että miksi näin on. Ehkä se ilmestyy aina silloin, kun on jotain tärkeää sanottavaa. Tulevaisuudessa yhteistyö tulee vahvistumaan. Meidän sopimukseen kuuluu tutkimusyhteistyön vahvistaminen muiden tutkimuslaitosten kanssa. Siinä ollaan sopimuksia tekemässä par aikaa. Aineistotuotannosta sen verran, että EHYTin kanssa on suunniteltu tekevämme tukiaineistoa työterveyshuoltoon. Ja sitten kentälle on tässä vaiheessa käynnisteillä kaksi kehittämishanketta, joista toista ehdittiin jo kaivata. Tämä on se mun bonus, minkä mä lupasin yllätyksenä. Eli tavallaan tiedoksi nyt, että meille ollaan paikallisen tiedonkeruun kehittämiseen. Siihen on rakenteella ihan omaa hanketta, ja sitä suunnittelee Helena Heinonen, joka kävi pitämässä hyvän puheenvuoron tässä jo aamupäivällä vähän muista asioista. Mutta nämä liittyy toisiinsa. Toinen asia, minkä kanssa lähdetään eteenpäin, että me ryhdytään pilotoimaan mini-interventiota. Että siinä on paljon tekemistä, mutta sitä on tässä perään kuulutettu sen verran, että lähdetään katsomaan ensin, että miten toimitaan ja luodaan siihen sitten välineet ja sitten lanseerataan ja arvioidaan ja niin edelleen, mutta kättä pitempää kentälle on tulossa. No niin, ei ollenkaan vähäisempänä, mutta viimeisenä, ja mä vakuutan, että mulla ei ollut mitään tietoa ei Antin puheenvuorosta, eikä myöskään Tapion puheenvuorosta silloin, kun mä tämän dian tein. Eli se, mitä kaivataan, on kansallinen rahapelipoliittinen toimenpideohjelma. Eli kaikilla näillä suilla on nyt peräänkuulutettu tätä samaa asiaa. Mä luulen, että tämä jäsentäisi meidän työtä, tämä auttaisi yhteisen näyn vahvistumista, en epäile, etteikö sitä olisi. Mutta sitä odotellessa kiitän teitä tästä päivästä.